Moi! Mä ajattelin tänään tulla kuvaa teille tämmösen lyhyen videon. Mulla ei ole kuin yksi valmis. Ja sit mulla on tässä 2 keskeneräistä, jotka on nyt, mitkä on vähän edistynyt. Muut ei ole edistynyt. Ja sitten yksi syy oli se, että mä halusin testaa tätä mun uutta mikkiä. Että toimiiko se ja miten toimii. Ainakin mä huomasin sen, että mun täytyy ensin laittaa video päälle pyörimään ja sitten laittaa se kiinni tuohon. Muuten se ei välttämättä ala ottaa ääntä. Mä kyllä haluaisin jossain vaiheessa hankkia langattoman. Tää piuha ei ole mun paras kaveri, eikä kissa kävi äsken jo kiinni siihen. En tiedä, mitä tästä tulee. Niin, sä oot tullut kattoo Minniklitsin käsityöaiheesta YouTube-kanavaa. Ja. Tänään onko 7.9. Ja joo, no jos mennään eteenpäin. Ja näytän ensin tätä valmista, se on mulla päällä. Pella pusero. Valmistui 4. päivä. Mä äsken höyrytin tän, mä en ole vielä kastellut. Tässä on pitsiä. Täällä on pitsiä. Kirjoneuletta. Se on tämmönen. Nää on hankalaa näyttää. Kropattu. Malli. Ohjaan löytyy Suuri käsityölehti 5/2024 numerosta. Mä tein koossa M ja 3,5 millin puikot oli resoreissa, muuten oli 4. Ja lankana mulla oli Woollywood. Harmaa sävyssä kivi. Meni 194 grammaa. Pinkkiä meni 42 grammaa. Sävy silkkiyrtti. Ja luonnonvalkoista sävy 10 meni 59 grammaa. Ohjeessa oli semmonen virhe, tai no joo virhe, kun siinä on se kaavio, siinä on kirjoneulekaavio ja sitten siinä pitäisi olla samassa nämä pitsin merkinnät, niin ne puuttu, ne pitsikaavio merkinnät, mutta ne löytyi tuolta Suuri käsityölehden nettisivuilta. Näköjään aurinko vähän paistaa. Joo, tää on oikein kiva. Mä tykkään tästä. Mulla oli yksi Woollywoodista tehty paita aikaisemmin. Toi Sari Nurmudin kuutartee. Ja mä pesin sen sitten yhden kerran sit koneessa. Ja se huopui. En tiedä mitä mä sille tekisin. Joo. Mitä mä tästä muuta kertoisin. Suunnittelija on Irja Mäkinen. Ilmeisesti kun siinä luki, että ohjetiedustelut Prym kautta
Irja Mäkinen. En tiedä, onko se Irja Mäkinen sitten suunnittelu vai... En tiedä. Mut joo. Kiva pusero. Sitten voitais mennä keskeeräisiin. Mä näytin teille viimeksi sitä hilpupaitaa. Mut siinä ei ollut hirveästi. Mä olin tuolla. Missä on toi omena? Tossa. Että on verran yhdistetty. Mä olin just muistaakseni alkanut tekemään pyöränä. Mä voin laittaa tätä tuohon, kun toi mikki on tossa. Ja, niin, tässä on tämmönen V-päntie. Ja pitsiä olkapäillä. 3 millin puikot. Lankana mulla on tää Lumoavan silkki 2. Sävyssä sininen. Nythän tässä on vaan tää oikeita posottelet alas asti. Mä ajattelin, että sit kun mä oon tän kerran tehnyt, ja sit mä otan sen toisen, teen resorit tähän ja hihat. Ja sitten mitä siitä jää, voin loput sit käyttää ton vartaloon. Joo. Niin, suunnittelija on Meiju Kallio. Hilpu. Sitten mä näytin muistaakseni silloin ekas videossa niitä oravia jorvokkeja ja sukkia. No, ei ole ihan hirveästi edistynyt. Ton verran. Missä on toi perhonen ja siitä senkin mä oon ite tehnyt. Ja ton mä oon ite tehnyt. Ton silmukkamerkin. Ja tossa on tommonen silmukkamerkki. Niin, mut se, että mä oon nyt kirjaillut tähän orvokkien keskelle nää, tai kirjailu silmukoinut. Tossahan on kantapää. Onko tää nyt sitten ranskalainen kantapää ilmeisesti? Joo, mutta tää edistyy. Toinen on vielä tekemättä ja aloittamatta. Lankoinahan tässä oli Novitan Viola. Tää on sävy 282. Ja sitten on 109. On vaaleansininen. Ja sitten tommonen tummansininen. Sävy 170. Joo, semmonen. Mulla ei nyt tässä muuta töitä oo. Mut mä haluaisin päästä testaamaan tätä mun mikkiä. Sit mä voisin vähän höpötellä. Viimeksi mä starttasin. Miten tää nyt on täällä?
Sen yhteisnelonan. Pipo 24 kal. Niin yksi on osallistunut tähän mennessä. Tai yhden kuvan mä oon nähnyt. Osallistukaa ihmeessä. Täkätkää mut siihen Instagramissa minnitnits83 nimellä löydyn sieltä. Ja tuohon alle mä laitan linkit Ravelryyn se kali kestää vuoden loppuun. Osallistua voi valmiilla kuvilla ja keskeneräisillä kuvilla. Mä mietin sitä, että olisiko se ollut vaan valmiilla kuvilla. Vai ei, vai myös keskeneräisillä, mutta kai sinne voi keskeneräisilläkin laittaa. Mä ajattelin, kun Pipo on sen verran nopea juttu, että se olisi vaan valmiit kuvat. Ja jo kysyttiin, että käykö vauvojen myssyt, niin käy. Lasten pipot, aikuisten pipot. Tietenkin. Joo. Mä sitten arvon viimeistään ainakin ensi vuoden alussa sit jotain. Ehkä voi olla, että keksii jotain väliarvontojakin. Riippuu vähän. Paljon tulee osallistumisia. Niin sanoiko mä alussa, että mun nimi on Tanja. Jos en, niin nyt sanoin. Mitäs muuta mä tässä höpöttelisin? Mä oottelen tässä, että pesukone pesee ja sit mä lähden tosta kävelee tonne. Mun puolisoa vastaus on siellä kävelemässä tuolla pelaamassa semmoista peliä kuin Ingress. Siinä on niinku samat paikat kuin Pokemon Go'ssa, mutta se on erityyppinen, että sit pitää tuhota ja niillä on vihreä ja sininen puoli ja sit me ollaan vihreällä puolella ja sit siinä pitää tuhota toisten alueita ja portaaleja ja sit vallata itse ne. Sit se. Joo. Semmonen. Joo. Sitten meille tulee ensi viikon torstaina varmaan ikkunaremontti. Tietenkin mulla on silloin yövuoroviikko. Mä sain onneksi sen viimeisen yön vapaaksi. Mä en tiedä sitten, kun se tulee torstai-aamuna 8 tänne. Mä tuun 7 töistä tähän kotiin. Kerkeen siinä tunnin nukkua. Sitten olisi pitänyt seuraavaksi yöksi vielä mennä töihin. Ja ne on täällä 8 ilta 6. Niin siinä paljon ei nukkumaan. Et mun täytyy vaan jotenkin torkkua jossain. Aina siellä missä ne ei ole, mennä sinne nukkumaan. Sen vähän mitä nyt jonkun verran pitäisi vähän saada unta. Et jaksaa sit jonkun verran. Sitten seuraava yö voinkin sit nukkua, kun sai sen vapaaksi. Niin. Mitäs muuta? Mitäs teille kuuluu? Mitä teillä on puikoilla? Mä odottelin kovasti syksyä, mutta
ei tää kesä näytä loppuvan. Helteet vaan. Tai ennen kovia helteet ei kai enää. Ainakaan täällä on ollut 24 on ollut suurimmillaan. Mä tykkään poltella kynttilöitä ja käpertyä sohvan nurkkaan, laittaa joku iso viltti päälle ja villasukat jalkaan ja katsoo jotain, neulee podcasteja tai telkkarista jotain. Niin meidän nyt on tänään piti ton rempan takia sitten anteeksi. Niin kuin siinä luki siinä lapussa, että 1,5 metriä pitää olla tyhjää tilaa ikkunasta poispäin. No, meillä on niin iso sänky, että siihen ei kyllä tule sellaista väliä, vaikka sen siirtäisi toiseen seinään kiinni. Meidän piti se sitten tänään purkaa. Nyt on vähän sekainen kämppä. Osa osista on olohuoneessa ja osa tuolla puolison musiikkihuoneessa. Ja sitä, mä ajattelin, että me varmaan myydään tai annetaan pois se sänky, koska se on niin iso. Sitten me muutetaan huonejärjestystä. Sitten kun remppaa ohi. Puoliso ehdotti tuossa kesällä, että mitäs jos tehdään niin, että siirretään sänky olohuoneeseen. Sä saat oman käsityöhuoneen. Mä olin silleen, että joo, mikä tei? Kyllä se mulle käy. Kun sillä on oma harrastushuone, niin miksi mulle ei saa olla? Ja meillä on aika iso olohuone. Eikä meillä ole kuin me 2 täällä plus kissa. Niin eikä ihan hirveästi usein käy vieraita. Niin välillä tietysti käy, mutta ja sitten mitä heille kuuluu, jos meillä on olohuoneessa sänky. Mä voin tehdä siihen hienon päiväpeiton sitten. Mulla on tuolla toi Granny Stripe viltti kesken. Mä en ole näyttänyt sitä vielä teille. Mä näyttää joku kerta. Sen mä voin sitten vaikka laittaa siihen, ostetaan se uusi sänky, joka olisi vähän kapeampi. Toi nykyinen oli 190 senttiä leveä. Joo. Joku 160 senttiäkin riittäisi ihan hyvin. Ja nyt meillä on sitten tuolla patjat pelkästään siellä makkarin lattialla. Ja sitten kun ne tulee, niin sinne siirretään ne sit siitä pois. Ja niin. Terassilla pitää vielä tää sohva siirtää tosta. No, vaihtaa tohon ton ikkunan, niin tää pitää ottaa pois. Tää pöytä varmaan viedään tuohon ulkopuolelle. No, onhan se kiva sit kun tulee uudet ikkunat ja tai terassiovikin tulee uusi. Ja siinä tulee lasi. Meillä ei nyt tossa terassiovessa ei ole lasi. No, pitäisikö mun lopetella? Alkaa valmistautua lähtöön. Pyykit pitää vielä ripustaa ja sitten mä koitan editoida tän sitten tänään ja laittaa teille katsottavaksi. Voi olla, että menee vähän myöhäiseksi ennen kuin se on siellä, mutta no, kiitos kaikille
tilaajille ja tykkäjille ja kommentoijille. Kommentit on tosi kivoja lukea. Saa laittaa edelleen kommentteja ja palautetta. Tai sit jos teillä on jotain vinkkejä, ideoita, millaisia jaksoja olisi kiva, jos tekisin. Tai jos te haluatte tietää musta jotain, olisiko semmonen Q&A-jakso vai ei, olisiko siihen kiinnostusta. Osallistukaa Kaliin, eli #pipo24kal Instagramissa. En mä nyt keksi tässä muuta. En muuta kuin neulomisia. Nähdään taas. Heippa!